Nyt on taas palattu pohjoisen vesille ja viimeinen tämän vuoden Ahventoon reissu olisi käsillä. Reissukipparina häärää jälleen Mika ja viimeksi meidän reissulla oli enemmän semmoinen ruoka kuin on ahven tavoitteena, niin nyt eikö meillä ollut tarkoitus lähteä reilusti isompaa hakemaan? Aina on vaarallista videon alkuun sanoa, että ennätystä lähdetään yrittämään, mutta sitähän me aina lähdetään yrittämään. Kyllä me lähdetään. Tähän alkuun lähdetään haravoimaan vähän näitä mahdollisia ottipaikkoja ja etsitään vähän mikä voi saada päivän väriä, päivän ottipeli. Ja oliko se niin, että tänään ei odotettavissa ihan hirveän ehkä suurta tärppijuhlaa, mutta tärpit voi olla sitten pikkasen parempia? Joo, ei ole todennäköisesti tulossa tärppijuhlaa, mutta jos tulee, niin otetaan ilomielin vastaan. Ennemminkin odotettavissa suhteellisen vähän kaloja, mutta keskikooltaan hyvää ja kyllä me koitetaan saada kilonen näytille tänään. Onko lupaus? Se ei ole lupaus, se on... Mä voin luvata yrittää, mutta... Luvataan yrittää. Ensimmäinen heitto. Kyllähän me jos ennätyksiä lähdetään hakemaan, niin pitäähän meidän tietää, että mitkä on nykyiset rekordit, niin minkälainen kala sulta löytyy. Tuo 450 aikaa. Siinä on jo vähän tekemistä, jos se meinataan päihittää. Mulla on kilo 150 grammaa, siinä on pikkasen paremmat saumat. Siitä on joku 15 vuotta, kun mä oon sen kalan saanut. Mä oon ihan nuori pojan kloppi silloin. Voisi hiljalleen alkaa päivittää sen rekordin. Siihen on kyllä saumat täältä. Ei tuo ole helppoa, mutta katsotaan mihin päästään. Nyt alussa, kun ei ole taas mitään tietoa, että mikä on päivän ottipeli ja mikä on väri, niin aika aktiivisesti on tässä vaihellut. Yrittänyt löytää päivän väriä. Ei, kirkko. Siellä oli Mikalla. Ihan hyvä kala, mutta kylki vilahtikin. Aika odottava tunnelma on meikäläisellä. Joo, sama juttu. Semmonen ensimmäisen tärpin odotus. Tämä harmittaa, että toi edellinen pääsi irti. Se oli nimittäin oikein. Joo, se oli ihan komeen kokoinen. Tuo on vielä vähän niinku apina niskassa. Joo, näin on. Äskeiset rantamestat oli ainakin toistaiseksi vielä aika hiljaisia, vaikka siinäkin kalaa näkyy kaiossa, niin vaihdettiin nyt reilummin paikkaa ja vähän ympäristöä tultiin tämmöiseen jokimaisemaan kokeilemaan. Ensin pikkasen vedetään ja sitten pysäytään johonkin heittelemään. Joo, täällä on hauki. Lahve, mutta ei mitään yhtä. Ei jätä. Ensimmäiset tärpit tai kalat molemmille yhtä aikaa. No se pääskin. Ei vielä ihan kohdekokoa. Ei. Tästä tää lähtee. Jep, peli auki. Hieno paikka on kyllä.
Ei ole paljon tullut tämmöisessä paikassa kalasta. Mikähän kala se on? Mä oon nyt erikoistunut näihin pikkuhaukiin. Kolmas pieni hauki. Voihan tää on selvästi haukimäri, mä voihan tän pois. Kohdekala. Kohdekala. No niin. On ollut kyllä tiukassa tänään. Ja ei ole kyllä helpolla tullut. Ne vähätkään, mitkä on tullut. Tässä on nyt aika hyvin värirallia pyöritetty ja jigiä heitetty ja lippaa heitetty ja kaikkea, mutta laihat on tulokset vielä. Onneksi ilta on vielä nuori, tai päivä on vielä nuori. Sieltä tuli. Onko parempi? Ei mikään jätti ole. Ihan tommonen, ihan nätti. Onhan se ihan pulle. Päivän suuri. No on se päivän suuri. Useampi 100 grammaa ja painoa kuitenkin. Nyt on väriralli pyörinyt ja aika pitkään on tuloksenta. Nyt sentään pari jonkunlaista kalaa Mikalle noussut. Nyt jo pikkasen komeampi, mutta ei vielä sitä, mitä yritetään. Joo, ei vielä ihan niin kuin kohdekokoa, mutta ihan nättiä. On kyllä ollut tosi varovaisella syönnillä, että ihan hiljaa, ihan pohjasta, hitaasti uittamalla nappas. Ja se kohta on varmaan monta kertaa heitetty aikaisemminkin jo. No niin, nyt on parempi ahne. Nyt on parempi ahne. Ellei ole hauki. Ei vittu. Hauki. Ai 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 ai. Noista pulssia. Tuli just semmosesta ahvenpaikasta. Joo. Tuli niitä isompia ahvenia. Tuli säpinää. Haluat saa haavia? Tää haavia. Joo. Voidaan kuvaa. Tulipa testattua nyt, että on haavimiehen ranteet lämpiminä sitten. Joo, kyllä. Kyllä se äkkiä se haavi. Äkkiä haavi myös liikahti kyllä. Siitä voi antaa kiinni. Tuolla kävi tommosessa lumpeen takana olevassa aukossa mulahtamassa aika iso kala, niin käytiin heittämässä siihen. Se on muuten tuolla nyt, näetkö? Tuolla se mulahti. Tuolla. Joo, mulahti uudestaan. Siellä on umpeikossa on kalaa. Voi olla mahdollista, että se on hauki ollut siellä, mutta voi olla myös iso ahven tai säyne. On aika haastavia heittää tommoset kolot, mutta se voi palkita. Ruohosuojattu uistin pitää melkein olla. Kato, heti kiinni. Näkkä. Saman tien kiinni. Se oli tehokas. Ei, irti. Sieltä se läsäytti heti kiinni sieltä kulmasta. Auki todennäköisesti. Melkein niin kuin päälle heitit. Heitin päälle ja se otti refleksinä kiinni välittömästi. Siellä oli ihan tommonen metrin kokoinen aukko lumpeikossa, mistä se iski. Tuosta ensimmäisestä heittopaikasta ei oikein löytynyt kohdekoon kalaa, niin lähdetään vähän vetämään lisää ja etsitään seuraava spotti. Otetaan pientä vaappua kehiin täältä. Tähän voi paukata iso ahven tai tähän voi paukata iso säynävä. Täällä nimittäin sitä säynävää riittää. Taas toi väri. Kala.
räikkä löysällä mulla, mutta on se silti vähän parempi. Saa nähdä, mikä sieltä tulee. Voi hyvin olla päivän treenin mukaan pikkuhauki. Se on ainakaan mikään valtava kokoinen on kyllä, kun se tulee niin helposti. Pikku säyne. Mä saan kaikkea muuta muuten ahventa. Hyvin on vetässä joka koukun. Onko hyvä? Voi olla vähän parempi, mutta voi olla kyllä myös hauki. On vähän paremman kokoinen. Tiedä mikä. Vähän hauelta haiskaa. Noin vuosisadan pelastus. Ei pysynytkään tuossa telineessä. Hauki se. Pakko olla. Pakko olla hauki. Kato, on saukku. No. Mitä semmoista syöksyä? Näet sä mitä mulla käy? Ahve. Onks? Ui. On se iso. Onhan se. Tuli melkoinen kohellusvideo. Komea on ahve. On. Avastan. Nyt tulee. Yes. Huh. Sieltä se tuli vihdoinkin. Ei ollut helppoa. Ei ollut. Se on ihan nätti. Se on komea. Näit sä mitä tapahtui ennen tota? Mä näin, että vähän kaveri oli menossa supermanina. Siis mulla tippui vapa. Mä sain sen tuosta 20 sentin syvyydestä vielä napattu. Olin aika varma, että nyt on hauki kiinni, mutta tota... Joo, se... Muutama semmonen haukimainen syöksy. Se lähti siihen. Kyllä syöksymään. Ootas mä kai... Ahven oli. No niin, tulihan se. Ei ole helppo päivä ollut. Ei ole ollut, mutta ensimmäinen palkinto. Mä kaivan kameraa. Noniin. Siitä. Aika komea ahve. No kyllä. Nousit. Näitä lähdettiin hakemaan. Mutta aika pitkään sai yrittää. Tosi hiljasti. 40 rikki. Nätit on evät. Nätti on kala. Hyvin taistelija. Haueksi luultiin. Joo, se on positiivista, että joskus voi käydä niin, että ensin luullaan haueksi ja sitten se muuttuu ahveneksi. Tuossa just vähän aikaa sitten kävi toisinpäin. Jep. Tällä kertaa näin. Ei, että kelpaa näin päin. Hieno ahve. Ei, onneksi olkoon tästä lähtee. Joo, ei mitään. Kiitos. Kyllä näitä vielä koitetaan lisää saada. Yksi kuvaajallekin. Tahaavi. Pistä tuohon käteen. Opa tuossa kyseli, että voiko luvata kiloahvenen, niin en luvannut onneksi. Tää oli 970 grammaa, mikä nyt tuli. Mutta toivotaan, että tää ei jää päivän isoimmaksi. Joo. Sinne menee. Ei pysynyt kameramies oikein perässä. Pieni. Kala. Joo, ihan pieni. Tää alkanut jäppäriä kiiski. Joo. Meikän ensimmäinen kuitenkin. Päivän ensimmäinen ahven. Siinä on kyllä ollut ahvenkaan. Siinä on ollut kyllä. Näyttämisen halu. Joo. Mikä se sun oli? 970 grammaa? Joo. No mulla on 9,7 grammaa. Tässä on jo 5,5 metriä veneen alla.
Melkein tuon loppuheiton voi vaan kelailla pois. Oi, mikä tälle. Tehtiin sillä, että jätettiin veneen lipumaan tässä virran mukana ja heitellään tätä rantaa, missä on tosi paljon tällaisia hyvännäköisiä kaatuneita puita. Ja nyt mäkin vaihdoin jikin, kun sen verran hankala saada tuota jyrkkä penkka, niin saada noita lippoja tai muita niin vajoamaan riittävän nopeasti. Aika mielenkiintoinen ranta heittää, hauska tapa tälleen kalastella lipumalla. Joo, nyt tää lipu aika sopivaa tahtia vielä. Onks video päällä? On. Joo, tiputin tohon jiki. Siinä on ahve ja hauki iski kiinni siihen ahveneen. Joo, siellä näkyy hauen suussa ahven. Hauki pitää tiukasti kiinni edelleen. On ihan ihan nätin kokoinen tommonen kolmosen hauki ahvene, joka on kauhean iso. Katsotaan saadaanko näytille. Siitä. Aha. Ei halunnut tulla. Vähän hankala kuin toisessa kädessä. Toisessa kädessä on. Toisessa kädessä on kamera. Joo, katsotaan. Se vetää ihan kunnolla toi vahva kala. Se oli hyvä, kun ensin sanoit, että ei, se on ahven, ei, se onkin hauki, niin se vaihtui. Joo. Koska kyllä. Siellä on kaksi kalaa kiinni. Katsotaan, kauan se pitää siitä ahvenesta kiinni. Tuleeko? Joo, ja pystyy. Ylös. Joo. Onko ahven mukana vielä? Tuliko pelkkä hauki? Taisi ahven tipahtaa matkalla kyydistä, mutta jiki jäi poske vielä hauella. Joo. Hauska tapahtuma. Joo, näitä aina väliin sattuu. Mä sain mun ensimmäisen kymppihaukeni tälleen. Joo. 1,5 kiloa haukea tarttu. Hieno jokihauki. Jep. Aika paljon vaaleampia nämä on täällä kuin nuo meikäläiset kainuulaiset hauet. Pistetään takaisin. Mun kala. Ei oo totta. Ei oo totta. Mistä mä revin näitä haukia koko ajan? Hauki. Mä oon saanut pelkkiä haukia. Hauki meni päin. Ai. Ei oo totta. Ei voi kertaakaan olla ahven. Kyllä näköjään tänään on ollut. Nyt on parempi ääne. Hauki se on taas. Hauki tuli. No mut hei sehän on niin, että silloin kun tulee paljon pikkuhaukea, niin silloin ollaan oikeilla suurahven paikoilla. Eli uutta heittoa tähän. Uutta heittoa. Joku viisas on joskus sanonut, että silloin kun tulee 10 kertaa kappalemääräistä enemmän haukea kuin ahventa, niin ollaan oikealla paikalla suurahvenen kalastukseen. Tänään on ollut kyllä silleen haastava päivä, että oikein mitään selkeää kaavaa ei ole löydetty. Että kala on tullut yksittäin vähän sieltä täältä, vähän mihin sattuu, mutta mä oon enemmän saanut haukia ja Mika on sitten kunnostautunut ahvenen saannissa. Tässä on vielä, niin kuin näkyy, niin ilta-aurinko alkaa hiljalleen laskea, mutta tai sen verran mitä se nyt täällä laskee. Mutta kerätään vielä hyvin tässä joku spotti vielä kokeilemaan, jos itsellekin saisi vielä vähän reilumman siiman päähän. Nähtiin tässä äsken majava just 100 metrin päästä. Katsotaan vieläkö se on tässä.
aiemmin näkyi paljon majavan tekosia, mutta itse syypäätä ei näkynyt, mutta nyt sekin näkyy tuossa porskuttipinnassa. Joo, nyt on kyllä luonto kauneimmilla. Ei aina muista arvostaakaan tälle keskellä kesää näitä hienoja hetkiä, mutta kyllä näitä sitten taas talvella muistelee näitä keskiyön auringon hetkiä, niin aika kaiholla. Onkohan toivottavasti ei hauki. Nyt siellä on parempi kala kiinni, mutta katsotaan, voi olla hauki. Mikä kala se on? Ei, se on iso ahve. Iso ahve. Nyt on iso ahve. On tosi iso. Ai että. Mä en tiedä, sainko videolle taas miten hyvin, mutta multitäskäystä, mutta loistavaa. Sulla ei riitä kädetonta. Kyllä. Ei se ole helpolla tullut tänään, mutta ei se helpolla tullut, mutta mä totesin, että parempi keskittyä kuvaushommiin omalle vahvuusalueelle ja mikä naukkii kalat. On muuten komeaa. Katsotaas tarkkaan. On isompi kuin edellinen. Joo, niin näytti kyllä olevan. Kato mikä mölli. Ai että. Kato mikä mölli. Järkyttävän kokon. Siinä on niinku sellainen, jos kyrmyniska tulee jostain. Se on kyrmyniska. Toi on kyrmyniska. Laitetaan mitalle. Yes. Kyllä. Toi olisi pitänyt saada sulle. No ei se mulla voi tulla, kun mulla on kamera kädessä. Harvemmin se silloin on tullut. Paitsi ennätyshauki tuli kyllä silloin, kun oli kamera kädessä. Mutta se ero oli, että oli myös uistin vedessä silloin. Okay. Oi että. Onko 4.5? Ei se ihan. Se taitaa olla 4.4. Tossa se on. Oho. Ei ihana. 4.4. Ja aikamoinen. Kyrmynis. Jep, aikamoinen mörsä. Siinä on helppo kilo. Joo, kyllä. Helposti kilo. Tuossa oli meidän päivän suurin ahven tähän mennessä. Tosi lihavas kunnossa. 44 senttiä ja kilo 210. Särki imuri. Pistetään takaisin kasvamaan. Otetaan vaikka tosta. Sinne meni. Hyvin lähti pirteisesti. Loistavaa. Hienoa. Ja nyt meikä lopettaa kamerahommat ja otan itse sen kanssa. Säkin voisit. Toi on ollut mun ennätyskala. Joo. Ai että. On tää hieno. On. Loistava keli ja kaikki olosuhteet. Vähän hankalaa ollut pitkät tarppivälit, mutta sit kun tulee, niin on ollut tosi hyviä kala. Sitä me odotettiinkin aika lailla, että sitä se tulee olemaan tässä paikassa. Ei kalamäärillä juhlita, mutta isoihin on aina mahdollisuus. Aurinko alkaa pikkuhiljaa olla aika matalalla ja ruvetaan pistämään pillejä pussiin. Tänään vedettiin aika tappiin asti, siinä mielessä ei edes käyty ruokataukoa pitämässä, että pikkasen tässä sipsiä naposteltiin pitkin päivää. Kilosta lähdettiin hakemaan tähän viimeiseen Ahventour-jaksoon ja semmonen tuli. Ja vaikka itse en tänään mitään isoa onnistunutkaan saamaan, niin ei voi kyllä rehellisyyden nimissä olla hirveän pettynyt tähän päivään, että hieno päivä vesillä. Ja oli siisti löytää niitä isoja kaloja. Joo, kiitos. Oli oikeasti tosi mukava reissu ja kiva, kun kävit täällä pohjoisessa. Katsotaan, jos saadaan joku toinenkin reissu. Joo, myöhemmin tehdä. Tervetuloa uudestaan. Että tänne saa kyllä tulla kalat. Ja jos jotain muutenkin kiinnostaa tulla pohjoiseen kalastelemaan, niin ei muuta kuin Mikaa yhteyttä. Joo, saa laittaa viestiä.